No, rohkea johtaja toimii niin kuin tässä ajassa. Eli on tärkeää, totta kai on tärkeää, että katsotaan taustapeiliin tai tiedetään, että mitä on tapahtunut, mutta eilinen myynti esimerkiksi on jo historiaa, eli se on tänään saatava uudelleen. Eli rohkea johtaja elää tässä hetkessä ja silloin se tarkoittaa sitä, että hänellä on rohkeutta kohdata ne ihmiset, on ne sitten työkavereita tai asiakkaita tai muita sidosryhmiä. Eli kuunnella sitä kritiikkiä, kuunnella ehkä kritiikkiäkin parempi sana olisi, että kuunnella mitä ihmiset sanoo ja hyödyntää sitä ja oivaltaa mitä heillä on sanottavana ja sitten olla rohkea niille uusille ajatuksille, koska niin aika iso haaste johtamisessa on se, että perinnettä ja paljon semmoisia itsestäänselvyyksiä, totuuksia, niiden romuttaminen on aika vaikeaa ja pitäisi olla rohkea ja silloin kuunnella ja kohdata niitä ihmisiä.